Voisko toi vitun Alexander Stubb perkele kertoa mulle, että minkä helvetin takia, kun te olette niin vitun euromyönteisiä, niin miksi tällaisia vittu uusia seteleitä saatana tehdään? Niinku... Näin niinku käyttää ne automaatteihin. Tää on kyllä oikeesti ihan hyvä saatana, että nää protestoi. Tällaisia paskaseteleitä mä en muuten enää ota vastaan. Pitäkö kauppiaat paskaseteleitä? Tää kelpas saatana. Voi vittu. Mut niinku näette, niin tossa on vaan vanhan vitosen kuva. Mut näitä on vitusti näitä tällaisia saatana paskamittareita, mitkä ei käy. Ja oikeesti ihmiset saatana noita seteleitä venklataan, niin tää on tää huoltoasema, mä oon nyt tässä Saksalassa. Saksalan tepoilulla, niin tää on ihan oikeesti semmoinen homma, että tää maksaa ihan vitusti noitten laitteiden runkkaaminen jatkuvasti, perkele. Niinku runkkarit suunnittelee uusia seteleitä ja koko aika pitää vittu kauppiaiden laittaa ja myös kuluttajat joudutaan maksaa nämä muutokset, että saatana Alexander Stubbini, niin vittu voisit vähän ruveta käsittelee toisella tavalla erot, vaikka saatana erotaan EU:sta, niin silloin vittu olisi kaikki paljon paremmin. Tääkin saatana maksaa muuten mitä 1,50. Onks tää niinku 9 markkaa litra? Tää on niinku melkein 10, halpaahan tää on saatana. No nyt mä pääsen kuitenkin tällä nastolla.